No niin, tänään testissä Derby DRD nelivetokevari, eiku. Tää on tosiaankin 2011-vuotinen Derbyn kevari ja vaihdoin tän tohon aprilian päittää. No läppä, en oo oikeesti. Tää on tosiaan ihan uusi tuttavuus, en oo ikinä Derbyn kevarilla ajanut. Keula menee vähän pohjaan ja takajarru on aika onneta. Se meinas melkein keula nousta. Ja sillä on sallittu nopeuteen tehokas kiihdytys. Tää on tosiaankin siis niin kun, mä en tiedä mikä moottori tässä on. Onko tää Derbyn oma vai mikä tää on? Tää ei oo käsittääkseni kuitenkaan Minarelli. Että tää on joku muu moottori. Näes tästä, oho, tässä on hiekkaa. Täytyy olla tosi varmaan, että ei kaaduta laina Derbyllä. Siis yllättävän hyvä äänet ja niinku ihan suhteellisen ripeä kiihtyvyys tällaiseksi nelariksi. Okei, toi jarrupollin on samanlainen kuin mopossa. Mutta tää on muuten ihan erilainen kuin mopo Derby, että mittaristo on eri, ulkonäkö on vähän sama, mutta katteet on silti eri. Ohjaustanko on ihan omanlaisensa. Tää on ihan ketterän tuntunen mopo. En mä tiedä mitä tässä olisi tehoa, onko tässä täydet 15 heppaa. Aika huima luku tällaiseen. Oikein mukava ajoasento tässä on, että sehän on pelkkää plussaa. Alusta tässä on vähän tommonen keulan stefat nämä vuotaa jonkin verran ja etujarru voisi ehkä ilmata kohta puoli. Joo, ei tässä nyt ihan mahtavasti teho, että vaikka pykätään pienemmälle, niin ei tää silti oikein lähe. Mut juu, ihan pätevä peli. Mä luulin, että Derby olisi ollut ihan semmonen halpa muovinen kiinalainen lelu tai jotain, mutta tämähän on ihan yllättäen mukava. Tilkkukytki on hyvin tossa ja kaikki tuntuisi toimiva. Mä luulin oikeesti, että tää olisi ollut huono pyörä, mutta tämähän on ihan mukava. Toki eihän tässä mitään kovin kummosta kiihtyvyyttä ole, mutta onko missään nelari kevarissa? On ihan mukava, täällä on laitettu 15 600. Ihan siisti mopo. Mittaristo on tommonen aika simppeli ja pieni. Oho, rajoittimella. Tässä on aika hyvä rajoite. Tää oli yllättävän mukava mopo. Mä luulin, että tää on semmonen niinku mopo Derby. Mut se onkin tommonen kevyt moottoripyörä Derby. Kevyt mopo Derby. Niin, se on semmonen. Yllättävän hyvä.